jännää. Piinaavaa, kutkuttavaa, kuumottavaa, ihastuttavaa. Varmista tunnelataus ihan jokaiseen sporttihetkeen pistämällä rivi sisään ennen tapahtumaa. Tunteet peliin. Veikkauksen urheilupeleillä. Itter 24 24 Vincent Onovo, varoitus vaani. Interille 6. kulmapotku Shetternan Mika Ojala. Otti 6 matchminuten IFK Mariehamn 2-0. Målskytt David Ramandingai och framspelad av Louis Solignac. Veikkauksen tulosvedossa 0-2 antaa kertoimen 21,53. Odset i veikkaus tulosveto 0-2 ger 21,53. Thank you.
Inter 7. kulmapotku, Schunderhörnan Mika Ojala. Tämä ottelu päättyy 0-2 Veikkauksen tulosvedossa kerroin 21-53.